Minä olen Siiri. Täytin juuri 5. Tykkään sarjakuvista, kekseistä ja mun uusista vihreistä housuista. Sitten mulla on sydänvika, mutta se ei näy päälle päin niin kuin vihreät housut näkyy. Tiedätkö muuten, miten sydän toimii? Mä tiedän. Kun mä hengitän, keuhkot ottaa ilmasta happea vereen. Happea tarvitaan, jotta lihakset jaksavat liikkua ja elimet, niin kuin vaikka aivot, toimii. Sydän pumppaa sitä happea veren mukana kaikkialle kehoon. Sydämessä on 4 huonetta, 2 kummallakin puolella. Niitä huoneita kutsutaan kammioiksi ja eteisiksi. Veri kulkee verisuonia pitkin sisälle sydämeen sellaisesta luukusta. Niitä luukkuja on sydämessä enemmänkin ja niitä sanotaan läpiksi. Kun veri on sisällä, se läppä takana sulkeutuu. Sitten kun sydän pumppaa, ensin läppä avautuu ja veri siirtyy eteenpäin. Ja sitten taas läppä sulkeutuu. Kun näin tapahtuu koko ajan, veri kiertää verisuonissa. Aika jännää, eikö vaan? Sydämen toisella puolella on punaista, hapellista verta ja toisella sinistä, hapetonta. Nimittäin veri muuttuu siniseksi, kun se on vienyt hapen perille. Sitten se tulee sydämen kautta takaisin keuhkoihin hakemaan lisää happea. Sydänvika tarkoittaa, että joskus sydän voi olla syntymästä lähtien erityinen eikä toimi kunnolla. Mun sydämen läpät toimii huonosti, eikä veri kierrä niin kuin sen pitäisi. Siksi en jaksa tehdä montaa kuperkeikkaa, ja mulla on vähän siniset huulet. Sille ei voi itse mitään, paitsi että mun pitää huilata, kun alkaa väsyttää. Ne sydänviat voi olla myös erilaisia. Voi olla vaikka sellainen, että sydämessä on reikä, ja sininen ja punainen veri pääsee sekoittumaan. Tai sitten sydän ei tiedä, milloin sen pitäisi pumpata. Ja se pumppaa kummallisessa rytmissä. Vikoja on siis monta erilaista, eikä syytä sydänvikaan yleensä tiedetä. Osa vioista korjaantuu itsestään, tai niitä hoidetaan lääkkeillä. Lääkärit myös korjaa sydänvikoja, ja monet niistä saadaan korjattua aika hyvin. Ja joskus vikaa pitää korjata montakin kertaa. Mutta vaikka sydämeen jäisikin vikaa, silti voi elää hyvää elämää. Vaikka leikkiä, tai lukea, tai pelata muiden kanssa. Mun pitää nyt mennä. Nähdään taas!